sen kurssin tärkein anti oli kyllä tämä Hyvä arki lapsille -logikirja. Että tästä tuli paljon ideaa siitä, että minkälaisia ryhmiä voisi voida vetää esimerkiksi. Minulla on 4 lasta ja 2 niistä on erityislapsia. Niin minulle tuli hirveän tutuksi kaikki Kela-asiat ja vammaispalveluasiat ja kaikki erilaiset hoitotahot. Oli yksi poika, joka hyvin avoimesti puhui diagnoosistansa. Hänen puheestaan mulla tuli sellainen ajatus, että hän ei varmaan saa mitään Kela-tukia eikä tällaisia. Sitten kun mä juttelin hänen kanssaan, niin hän kertoi, että hän ei ole koskaan ollut missään hoitotahossa hoidettavana eikä ole saanut mitään Kelan tukia eikä mitään vammaispalveluita, ei mitään. Niin mä sitten hänen kanssaan sovittiin, niin me järjestettiin, että mä olin muutaman kerran mukana hoitoneuvottelussa, että sain hänet niinkö sen tavallaan sen hoidon piiriin, niin että hän sai jonkun tukihenkilön ja sosiaalityöntekijän ja että ne asiat saadaan niinkö järjestykseen. Ja siitä mulla tuli mieleen se, että miten paljon Suomen metsissä asuu nuoria esimerkiksi ja lapsia, jotka ei koskaan pääse mihinkään hoitoon, kun lapsi on aina vanhempansa varassa. Niin jos vanhempi ei itse ymmärrä tai ei jaksa välittää, niin aika heitteillä voi olla.